Seuraavaksi meillä on vuorossa hieman tällaista populaatiogenetiikkaa ja perehdymme muutamiin jännittäviin lajiesimerkkeihin. Ensimmäisenä estraadille astuvat ruskeasuon hiipparit. Leikitäänpä, että ruskeasuon hiipparipopulaatiossa olisi pullottavat silmät aiheuttava resessiivinen alle, eli pikku a. Ja nyt kun hiippareita tuolla tarkkaillaan, niin havaitaan, että pullottava silmäisiä yksilöitä näistä hiippareista on 4%. Toimeksianto kuuluu: selvitä muiden genotyyppien osuudet hiipparipopulaatiossa. Tämä tieto, joka tehtävässä annetaan, on meillä risteytystaulukossa, jossa risteytetään heterotsygoottisia yksilöitä, se paikka, jossa resessiiviset alleelit kohtaavat toinen toisensa. Eli kaikki pullottavasilmäiset yksilöt, nehän ovat resessiivisiä homotsygootteja, ja niiden osuus tuolla on 4%. Eli 400 vastaan tulevasta hiipparista on tällainen. Ja nyt tässä on kyseessä siis tämmöinen monohybriditehtävä, jossa on dominoiva alleeli ja resessiivinen alleeli, ja me pystymme tuolta maastosta hienosti bongaamaan kaikki nämä resessiivisesti homotsygoottiset yksilöt. Mutta kun sieltä tulee vastaan sellaisia yksilöitä, joiden silmät eivät pullota, niin niistä me ei voida fenotyypin perusteella päätellä, että mikä niiden niin kuin oikea genotyyppi on. Nimittäin niitä normaaleilla silmillä varustettuja yksilöitähän ovat dominoivat homotsygootit yhtä lailla kuin myöskin nämä heterotsygoottiset yksilöt. Näillä siis fenotyyppi ei paljasta sitä genotyyppiä. Mutta palatakseni nyt tähän tehtävän varsinaiseen toimeksiantoon, niin tehtävässä meille kerrotaan, että resessiivisiä homotsygootteja eli pullottavia yksilöitä on 4%. Hiipparipopulaatiosta. No nythän tämä 4% tänne syntyy, kun tämän sukusolutyypin runsaus kerrotaan tämän sukusolutyypin runsaudella. Eli hiipparipopulaatioiden tuottamista sukupuolisoluista mitä ilmeisimmin 20 on varustettu tällä resessiivisellä alleelilla pikku a. 20 kertaa 20 on 400. No jos kerran pikku a alleelia on 20 vastaan tulevasta alleelista, niin ne loput 8 ovat epäilemättä tätä dominoivaa alleelia. Eli dominoivan alleelin osuus tuolla populaatiossa on peräti 80. Ja nyt kun kerromme 80 itsellään, saamme näiden dominoivien homotsygoottien osuuden. Se on siis 64%. Ja sitten kun kerromme täällä heterotsygoottitilanteessa 20 80, niin toteamme, että jaha, 16% on tuolla nurkassa näitä, mutta niitä on täällä taulukossa myöskin täällä toisessa paikassa, eli myös täällä on 16%. Ja havaitsemme tästä, että jaha, heterotsygoottien osuus hiipparipopulaatiossa on mitä ilmeisimmin 32%. Ja näin, tällä tämmöisellä pienellä ikään kuin maastohavainnoinnilla, jossa vaan tsekattiin resessiivisten homotsygoottien runsautta populaatiossa, sen havainnoinnin antamalla tuloksella me saimme selville myöskin näiden yksilöiden prosenttiosuuden, joilla se pullottava silmäisyys onkin tuolla jemmassa, ikään kuin ne ikään kuin kantavat sitä tuolla salaa. Jos tämä kyseinen alleeli olisi vaikkapa joku tautigeeni, niin tällä tavalla se saataisiin selville sen tautigeenin yleisyys ihmispopulaatiossa. Otetaan toinen täsmälleen samanmuotoinen tehtävä esimerkki. 9% vappuhenkilöpopulaatiosta on ävyttömiä.
Ävyttömyyden aiheuttaa resessiivinen alle, eli pikku ää. Päättele eri vappuhenkilögenotyyppien runsaussuhteet. Tehtävässä annetaan arvokas vinkki. Siinä kerrotaan, että ävyttömyys on resessiivisen allelin aiheuttava ominaisuus. Ja niin voimme päätellä, että meillä on siis mitä ilmeisimmin jokin dominoiva alleeli, joka aiheuttaa ävyllisyyden. Ja tämä resessiivinen alleeli on nyt sitten ävyttömyysalleeli. Risteytystaulukossa nämä resessiiviset homozygootit tulevat perinteisesti tänne oikeaan alanurkkaan, ja niistä tehtävässä kerrottiin, että niitä on 9% tästä vappuhenkilöpopulaatiosta. No jos kerran pikkuää kerrottuna pikkuäällä tuottaa 900, on ilmeistä, että tuolla vappuhenkilöiden sukusolupussukassa näitä pikkuää-alleeleita on 3/10 sukupuolisolusta. No jos kerran resessiivinen alleeli löytyy 3 sukusolusta 10, niin silloin jäljelle jäävät 7 sukusolua niistä 10 epäilemättä sisältävät tuon dominoivan geeniversion. Eli täällä on 7/10 näiden dominoivien geeniversioiden osuus sukupuolisoluissa. No kas, jälleen täällä taulukossa ristiin kertomalla saamme eri genotyypeille niiden runsaussuhdetta osoittavat lukuarvot. 7 × 7 on 49, 10 × 10 on 100, eli 49% on näitä dominoivia homozygootteja. 3 × 7, se on 21. Tänne tulee tänne risteytystaulukkoon 2 kohtaan heterozygootteja, ja kumpaankin paikkaan niille tulee nyt sitten prosenttiosuudeksi 21. Eli yhteensä näitä heterozygoottisia tuolla vappuhenkilöpopulaatiossa on 42%. Ja näin. Jälleen varsin pikaisesti näpäkällä pienellä taulukolla selvitimme kaikkien eri genotyyppien runsaussuhteet vappuhenkilöpopulaatiossa. Edellinen vappuhenkilöaiheinen tehtävä olisi aivan hyvin voitu muotoilla myöskin seuraavasti. Vappuhenkilöiden sukusoluista 70% sisältää dominoivan geeniversion iso ää. Selvitä resessiivisen alleelin ja eri genotyyppien runsaussuhteet. Jos ajattelemme, että miten tämä nyt eroaa tuosta tehtävän edellisestä versiosta, niin tässä on nyt kerrottu tuosta risteytystaulukosta vain vähän eri kohdasta keskeinen tieto. On jollakin ihmeen konstilla mukaamassa saatu selville, että näitä iso ää-alleeleita on 70%, eli siis 70 vastaan tulevasta alleelista tuolla vappuhenkilöiden sukupuolisoluissa olisi iso ää-alleelilla varustettu. Ja jos 70 on näitä dominoivia geeniversioita, niin sittenhän ne jäljelle jäävät 3 niistä 10 ovat tuota resessiivistä geeniversiota. Ja täältä sitten ihan sen meidän äskeisen esimerkin mukaan saadaan näiden kaikkien tehtävässä kysyttyjen genotyyppienkin runsaussuhteet selville, jotka me jo selvitimme tuossa edellisessä esimerkissä, mutta pannaan ne nyt tänne kuitenkin näkyviin. Tässä opetuksena siis on se, että mikä tahansa yksittäinen lukuarvo, kun täältä kerrotaan, niin sen perusteella me saadaan selville tämä koko kenttä. Aivan upeasti. Käytännön työn kannalta tietenkin niin se lähtee aina liikkeelle siitä, että tuolta maastosta bongataan resessiivisia homozygootteja. Vaikkapa ihmisen albinismi, tämmöinen geneettinen lainausmerkeissä sairaus, niin periytyy tällainen resessiivisesti homozygoottisena
Ja se on kuitenkin jemmassa aika isolla osalla ihmisistä ilman, että sitä ollenkaan havaitaan. Mutta se voidaan tällainen ikään kuin takaoven kautta päätellä. Nämä tässä esille tulleet tehtävät ovat nyt Hardin ja Weinbergin tasapainosääntöön, tai sovellutuksia Hardin ja Weinbergin tasapainosäännöstä. Se tuntee myöskin sellaisen nimen kuin alleelisuhteiden tasapainosääntö. Ja sinun pitäisi nyt tämä käsite tietää sitten, että mikä on Hardin ja Weinbergin tasapainosääntö ja mikä on alleelisuhteiden tasapainosääntö. Että tämmöisiä juttuja ne on. Ja jos mä pistän kokeeseen jonkun tehtävän, niin se on sitten tämän muotoinen. Että sä voit sen siitä taas heti tehtävän muodosta päätellä, että jahan nyt se vilpas yrittää jallittaa tämmöisellä virityksellä. No tässä Hardin ja Weinbergin tasapainosäännössä itse asiassa tulee tämmöinen mainio asia esille, että noissa sukupuolisoluissa olevat alleelisuhteet, siis se, että kuinka yleisiä ovat dominoivat ja resessiiviset geeniversiot siellä sukupuolisoluissa, tämän perusteella määräytyy genotyyppien runsaussuhteet. Ja sitten taas kun ajatellaan, että no nämä genotyypithän ne on niitä, jotka tuottaa sukupuolisoluja. Ihan niin kuin meidän noissa tehtävissä, iso A, pikku A, iso B, pikku B, aina siellä on joku genotyyppi, joka tuottaa sukupuolisoluja, niin kas kummaa nämä alleelisuhteet sinne sukupuolisoluihin tulevat nimenomaan täältä näitä genotyypeiltä, jotka siellä risteytystaulukossa putkattaa maailmaa. Ja tämä on nyt tämmöinen hauska asia, että me todella pystytään tällaisessa risteytystaulukossa päättelemään asioita niin kuin molempiin suuntiin, niin kuin äsken tuossa todettiin. No tämä myöskin antaa sellaisen evolutiivisen ennusteen nyt sitten maailmaan, että jos havaitaan, että nämä pysyvästi on nämä alleelisuhteet tietynlaisia ja genotyyppien runsaussuhteet aina tietynlaisia, niin se on merkki siitä, että ilmeisesti ei ole mitään tuollaisia valintapaineita tuolla luonnossa. Vallitsee siis sellainen tilanne, jossa kaikki ne genotyypit ilmeisesti ovat juuri semmoisessa runsaussuhteessa, mikä on järkevää. Mutta silloin, kun ympäristöolot muuttuvat hyvin voimakkaasti, niin semmoisessa tilanteessa usein käy niin, että joku niistä genotyypeistä onkin nyt sitten selvästi menestyksekkäämpi kuin ne muut. Ja silloin nämä genotyyppien runsaussuhteet ja myöskin näiden sukupuolisoluihin tulevien alleelien runsaussuhteet niin alkavatkin muuttua. Mutta ajatus tässä on se, että pelkästään tämmöisen lisääntymistoiminnan kautta lajit eivät kehittyisi ollenkaan. Et vasta sitten, kun syntyy uudenlaisia geeniversioita mutaatioiden tuloksena tai olosuhteet muuttuu niin, että valinta suosii jotain tiettyä genotyyppiä, niin silloin alkaa sitten niin kuin, tavallaan tämä noidankehä hetkeksi katkeaa. Hardin ja Weinbergin tyyppiset tehtävät on sillain kivoja, että niitä on aika hauska itse kehitellä. Mieti jotain mukavia pähkähulluja lajiesimerkkejä ja niille hassuja resessiivisiä ominaisuuksia ja ota käyttöön sellaisia lukuarvoja, jotka on helppo laskea. Ja tee muutama tällainen ihan itse, oma tämmöinen Hardin ja Weinbergin tyyppinen tehtävä.